No ollaan hetki nostalgisia ja katsotaan kuvia vajaan 10 vuoden takaa. Tässä meno oli reipasta, kuten havaitaan, ja kuten havaitaan niin ilman kypärää. Mittasin tuolloin nopeutenne auton matkamittarilla. Muistaakseni se oli parhaimmillaan siinä 35 kilometrin tuntivauhtia. Tämä tapahtui Seinäjoen kaduilla vuonna 1989. Mikä on teidän ennätyksenne? Ennätys on puolimaratonilta, jossa keskinopeus oli 32 kilometriä tunnissa, siis 21 kilometrin matkalla. Se on 3 vuoden takaa. Eli hetkittäin nopeus nousee yli 40. Alamäissä tulee aika reippaasti nopeutta, joo. No paljonko kilometriä tänä kesänä? Tänä kesänä jäi nyt sitten tuonne 600 suunnilleen. No hyvä, leikki leikkinä ja mennään sitten itse asiaan. Se on totista hommaa. Sekin on totista hommaa. Kyllä. Politiikka on totista hommaa. Tämä Jyri Häkämiehen Amerikan puhe on edelleenkin lehtien otsikoissa ja sitä käsitellään kommenttisivulla ja sillä tavalla tämän aamun uutisissa kyllä oli tämä Osama Bin Ladenin video ja tietysti se, koska hän käsitteli Irakia siinä ja niin poispäin, niin sattuu bussille kovastikin. Mutta ei käsitellä sitä, vaan jatketaan tätä Häkämiehen puheen käsittelyä. Sitä on aika paljon kommentoitu ja jos luen sen